Sydän kaikki hyvin.
Valoten maan, kun katselen rakkautta.
hän evankeliumin eteenpäin viemisestäkään paljoa välitä. Hyväntekeväisyys on asia erikseen ja luku sinänsä. On hyvä, että on hyväntekeväisyysjärjestöjä ja että ihmiset antavat omastansa niiden hyväksi, joilla ei mitään ole. Se on hyvä asia ja se on Jumalan tahto. Mutta kun puhumme evankeliumin julistamisesta ihmisille, on kysymys siitä, että meidän omat silmämme on ensin Jumalan armosta tulleet avatuiksi ja näkeviksi. Ja sitten voimme julistaa tätä sanomaa, olla suolana ja olla valona. Ja sen tähden tämä lähetyspäivä seurakuntamme keskellä on myöskin päivä, jolloin haluamme julistaa evankeliumia parannuksen sanomana kaikille täälläkin Suusentmeerissä. Että voisimme tehdä työtä kaukana, Keniassa ja Intiassa ja Filippiineille ja niin edespäin. Nämä kentät ovat erityisesti meidän työkohteitamme täältä Kanadasta ja Yhdysvalloista käsin ja Afrikka yleensä. Niin se edellyttää sitä, että on olemassa Jumalan hengestä syntynyt seurakunta, joka voi hyvin kasvaa ja vahvistuu ja on innokas ja palava ja altis palvellessaan Herraa. Jos sinä, ystäväni, olet ulkopuolella kaiken tämän, niin tämä päivä on se päivä, jolloin Jeesus haluaa ilmestyä sinun kohdallasi. Usko minua, tai jos et usko minua, niin usko tätä sanaa, tätä Jumalan kirjaa, että kaikkien ihmisten kaikkialla on tehtävä parannus. Sinunkin, ystäväni, ellet jo ole sitä tehnyt, ellei Jeesus ole jo saanut sydämeesi tulla, sinunkin täytyy avata sydämesi ovi Jeesukselle. Ensimmäinen kokemus ihmiselämässä uskon tiellä on se, että Jeesus antaa sinun syntisi anteeksi. Koet ilon ja koet riemun. Se on valtava ihme, jonka Pyhä Henki saa aikaan ihmisen sydämessä. Ja se tapahtuu niin yksinkertaisen asian myötä, että sinä vain tunnustat Jeesuksen Herraksesi, otat hänet vastaan omaan elämääsi. Kyllä Jeesus, Pyhä Henki, Jumalan sana, jonka Pyhä Henki eläväksi tekee, vaikuttaa sitten sen jälkeen kaiken muun. Kun koet tämän valtavan ihmeen, et voi kätkeä sitä sisimpääsi, sinulle tulee valtava halu kertoa siitä toisille. Sinä tunnet tuskaa ja hätää hukkuvista sieluista, omaisistasi, rakkaistasi ja vieläpä aivan ventovieraistakin, kaukana maan ääressä asuvista pakanoista. Jumala laskee hädän sinun sisimpääsi. Ja voit yhtyä apostoli Paavalin sanoihin, kun hän sanoo, että kaikille minä olen velassa. Niinpä olen altis ja valmis omasta puolestani julistamaan evankeliumia myöskin teille, jotka täällä asutte. Kaikille minä olen velassa. Kun koet, että evankeliumi on Jumalan voima pelastukseksi omassa elämässäsi, niin totta kai sinä haluat julistaa sitä sanomaa sitten myöskin toisille. Ja sinun ei tarvitse ollenkaan miettiä eikä aprikoida, että mikähän se minun tehtäväni ja paikkani on. Kyllä se selviää. Tärkein asia ensimmäiseksi, ja se on Jeesuksen, Jumalan pojan, tunnustaminen omassa elämässä Herraksi ja vapahtajaksi. Sen jälkeen Herran Jeesuksen seuraaminen opissa ja elämässä. Ennen uudesti syntymisen ihmettä siitä ei mitään hyötyä olisi, eikä se meitä paljoa auttaisi, mutta uskoon tulomme jälkeen, oi miten autuasta on saada pitää kiinni Jumalan sanasta. Jaakob kirjoittaa ja sanoi, että olkaa autuaita tekemisessänne. Älkää vain olko sanan kuulijoita, vaan myöskin sen tekijöitä. Ja kun pidät Jeesuksen sanan, Jumalan sanan, ojentaudut sen mukaan, niin Jeesus
ei ainoastaan käy sinun sydämessäsi, muuta sinun elämääsi, vaan hän käy sydämeesi asumaan ja pitää huolen siitä, että voit elää uudessa elämässä, uutena luomuksena. Jumala siunatkoon sinua, rakas ystäväni, joka tänä päivänä seisot ahtaan portin vielessä. Kuka lienetkin, jolla ei ole Jumalan rauhaa, ei hyvää omaa tuntoa. Olet yrittänyt sitä ja yrittänyt tätä. Jumala siunatkoon sinua, ystäväni. Voit tässä hetkessä päästä sisälle Jumalan ihmeelliseen pelastussuunnitelmaan. Löydät tienpään ja kuulet äänen. Tässä on tie. Seuraa minua. Me rukoilemme tässä lopuksi. Ja sinä, ystäväni, joka janoat ja kaipaat ja tarvitset pelastusta, tule Jeesuksen tykö. Tule tämän rukouksen aikana ja saat kokea, mitä on pelastus. Herra Jeesus, me kiitämme sinua tänä lähetyssunnuntaina pelastuksesta. Kiitos, että olet antanut meidän kuulla ilosanoman. Teille on syntynyt vapahtaja, joka on Kristus Herra. Kiitos, Herra, että olet osoittanut meille tien Golgatan ristin juurelle pyhässä hengessä sanasi kautta. Ja tässä saamme tulla sinun ristisi juurelle ja jättää oman elämämme sinun käsiisi. Jeesus, näet rakkaasi kasvoisi edessä. Näet juuri sen ystävän, joka juuri nyt haluaa sydämensä oven sinulle avata. Kiitos, Jeesus, että kaikille, jotka sinut vastaan ottavat, sinä annat voiman tulla Jumalan lapsiksi. Jeesus, sinun nimessäsi julistan anteeksi antamusta kaikista synneistä katuvan ystäväni kohdalla. Ja pyydän, että pyhän henkesi kautta vahvistat hänen askeleensa, avaat hänen ymmärryksensä käsittämään kirjoitukset, kastat hänet taivaan tulella ja teet hänestä loistavan, palavan lampun ja kynttilän, joka näkyy aina maan ääriin saakka. Jeesus, kiitos, että tämä päivä on armon päivä ja pelastuksen päivä ja työnteon päivä. Jää olemaan kanssamme nimessäsi. Aamen. Ole tervetullut, ystäväni, pian alkavaan kokoukseemme. Ja tänään Pentti Happonen, Kenian lähetyssaarnaaja, on keskellämme. Tervetuloa. Yeah.
Cablevision, Cable 10, your community channel.